No me ei oo nähty kyllä pitkää aikaa. Onks sä ollut peleissä ollenkaan? Kerrotko, mikä on roolisi lehdessä ja kauanko olet ollut nykyisessä työssä? Konsernin mediasihteeri, 28 vuotta ja talossa kaiken kaikkiaan 34 vuotta. Ja sihteerihomma pääsääntöisesti niin keskittyy kyllä Keski-Pohjanmaan lehteen ja sitten hoidan valtakunnallista kärkimedia-ilmoitustrafiikkia. Lentopallo on sinulle rakas asia. Mistä harrastus sai alkunsa ja mitkä ovat omasta mielestäsi huippukohtia vuosien varrella? Kiinnostus lentopalloon alkoi jo tuolla 4-15-vuotiaana, kun serkkupoikia pari pelasi Kälviän Tarmossa. Ja niitä pelejähän piti käydä joka aina kahtomassa. Ja sitten kauppaopistoaikana innostuin itse pelaamaan ja aloitin tiikereissä ja sitten muutto Kälviälle, niin saatiin Tarmolle naisten puolukka ja siinä loppuaika ja huippuhetkiä. Ensimmäisenä tulee mieleen oikeastaan se urheilutalon viimeiset pelit. Tänään on vastassa Joensuun Riento ja silloin Riento kukistettiin ja tiikerit nousi liikaa ja toinen on viime kevään jäähallissa ratkennut Suomen mestaruus. Olet tätä nykyään jäsenenä Tiikerit fanclubissa. Voitko kertoa tarkemmin, mitä fanikerhon toimintaan kuuluu? Joo, fanclub on perustettu keväällä, tänä keväänä. Ja paljon on faneja ja tämä klubin tarkoitus on saada ne fanit vielä tiiviimmäksi yhteisöksi. Ja kyllä se fan club -porukka sitten on se, joka ehkä johtaa sitä kannustusta ja pitää meteliä ja luo semmoisen tunnelman ja yrittää saada kaikki muutkin katsojat mukaan siihen. Ja tämmöisten reissujen järjestäminen, uusiin hommaaminen, että päästään vieraspeleihin, saa iso porukka mukaan. Ja tällä hetkellä siinä klubissa on vajaa 30 henkeä. Ja kyllä mä ootan, että keväällä kun finaaleja pelataan, jäseniä olisi ehkä tuplasta. Toivotaan, että hyvää tulevaisuus ja jatkuvuutta ja kivoja tapahtumia.